Okay.
Okei. Sitten lentää tommonen Sen näkee se kuten rakkoita. Sitten lentää tommonen. Tulee pää. Yes. Rastaan. Toi on näyttely tää ihan. Tää myös musta tuntuu. Tän on päähän piston jälkeen. Niin joo. Se on itseasiassa tosi tärkeä, että se on päässä. Mä otan vaikka. Okei, mutta ootko nyt päättänyt, että haluatko sen hidastettuna vai haluatko sen tommoinen? Koska me ei tehdä sitä kahdesti enää. Otetaan se hidastettuna ja sit tota... Mä sitten hidastettu oli hyvä. Otetaan hidastettuna, jos mä voin nopeuttaa sen post-produksessa. Joo. Se on sitten pidemmän hidastettu. Joo. Tää on paljon. Se oli kameraa. Ei se leikata varmaan. Niin, että tässä ollaan taas hölkkäämässä. Mut sit nyt Rykän vetää coachi ohi. Ja sit tota... Sit mä katon silleen vierään. Sä joutu tänne. Meillä on periaatteessa... Ei kun feikataan se. Joo. Mä menen kameraa täällä. Tai jotenkin. Ei. Eikä me tehdään tälleen näet. Mä ajattelin, että tehdään tälleen näet. Aivan saatana, hyvä. Let's go, let's go. Big ups, homies. Sulle kans. Good shit. Joo, ihan loistavaa duunia. Ei kyllä... Ajat on kyllä aika hyvin tolleen day one näyttelijä. Heillä on se meidän kato Kenia. Se on se sexual tension. Jep, sano muuta. Tässä on se jatkuva jännite. Koko ajan meinaa iskeä kipinä, niin kun ne liekit on ihan vieneet, aina vaan ilmi tulessa ihan justiinsa.